Hur ska Kiima on pakko jälleen ois vähän pösti päivä ja tässä on tän kerran postit. Ekana meillä korkkaa tällainen bullero, jossa on vähän pilviä ja aurinkoja. Ja näin by the way, kaikilla oli loma. Mitä, teittekö jotain erikoista, käyttekö te hiihtämässä, uimassa, luistelemassa? Ja ne joilla on alkamassa loma, niin mitä te olette lomalla, ootteko te mennä jonnekin matkoille hiihtämään, luistelemaan, jädä. Mä olin mun vanhemmilla koko loman, joten videot tuli varastosta. Ja mä kävin itse asiassa 2 kertaa uimassa, sit mä kävin kaupungilla vähän shopping mutsin kanssa ja tälleen, että mulla oli oikein semmonen rentouttava mukava loma ja toivottavasti kaikkia teilläkin on mukava rentouttava loma, jolla nyt oli loma ja oikein ihana lomaa kaikille, joilla on vasta loma alussa. Ja sitten vielä ennen kuin päästetään postin pariin, niin videon lopussa tulee 2 random postia, jotka saattaa olla tuoreita. Ne saattaa olla jotain keskiväliltä tai jotain tämän syyskuun. Nää on tullut syyskuussa mulle nämä postit, joita saattaa olla sen kuun postia tai mitä tahansa, mutta anyways, terve Pakpa, on tosi pitkään seurannut sua ja sä pelastat mut pahimmistakin pinteistä aina. Pari kysymystä, milloin lisä Hello Neighbor ja onko sua lemmikkejä? Mulla on 2 koiraa, 1 kissa ja sitten Hello Neighbor. Jakso löytyy 100, ei niitä nyt ihan 100 löydy, mutta 50 plus. Ja mä oon nyt muutamalta lukenut kommenteista, että siellä olisi tullut jotain loppuun. Jotain. Joten mun pitää omalla ajalla tsiikata kuvaten ja jos siellä on oikeasti jotain, niin siitä tulee jakso. Mutta jos ei siellä ole, siitä ei tule jaksoa, joten let's see. Täällä on tällainen upea piirustus, missä on vähän slimea, puupäätä, Hello Neighbor ja sitten täällä on Läki ja blablabla. Sitten täällä on tällainen, oi tää on niin metsin lapsuutta. Tällainen emoji smiley, tällainen karkkimasina. Täältä löytyy tällainen läpyskä. Tai itse asiassa hologrammi, joka on HSL-HRT. Ja sitten täällä on Nintendo DS:lle Josefina alkupolku seikkailumaa unelmien peli. Oi Josefina. Se oli mun lapsuutta, mä pelasin Josefinaa tietokoneella. Sitten täällä on Nintendolle Zelda Phantom Hourglass. Ja mä voisin tietenkin näyttää tän sille näin, tässä on tää Zelda. Ja no tässä Josefina se ei oo mitään katsottavaa oikein, siinä on vaan toi teksti Josefina. Täällä on Crash Mind Over Mutant. Okei. Eli täällä on tällainenkin peli. No, mun pitää katsoa, jos noi toimii noi pelit. Jos mä saan sen DSn taas lainaa, niin mä kokeilen noita, mutta kun mä en itse omista sitä laitetta, niin. Mutta kiitoksia kuitenkin, täällä on 20 senttiä. Ja kiitoksia kovasti postistasi. Next one olisi tällainen ruskea, missä on ihana ronsu. Ja täältäkin löytyy ekana tällainen smiley. Täällä on Hugo, so cute. Sekin pääsee tänne näin keltaisten joukkueeseen. Ja sitten täällä on of course ihana herra puupää. Slimy Sluta, jonka päivitys siirtyi tämän kuun 13. päivä, joten mä sanon nyt suoraan varoiksi, että mä en luota, että tää päivä pitää, joten se saattaa taas siirtyä, mutta pidetään ne sormet ristiin, jos se päivitys tulisi. Ja sitten täällä on upea muotokuva meitsistä. Tykkäätkö Saurianista? Kyllä vain, ja siksi mua harmittaakin, kun se ei oo päivittynyt. Ja täällä on jälleen kerran ihana Hugo, so cute. Tää vähän Marion ihme oliota ja meitsin logoa, Pakva vielä Games ja vähän Freddyä. Moi Pakva, olet paras. Videosi eivät ole koskaan tylsiä ja olet kaunis. Haluaisin joskus nähdä sut, tykkäätkö koirista, jos tykkäät niin pienistä, keskikokoisista vai isoista? No mä tykkään koirista, mulla on 2 koiraa ja ne on isoja koiria, joten isoista. Mä en kauheasti tykkää semmoista ihan minipienistä. Ne on söpöjä joo, mutta jos mulla on semmoinen minipieni, kissaakin pienempi, niin se varmaan jäisi mun jalkoihin, jos se hyösläisi jaloissa. Ja mä varmaan vahingossa huitasin sitä jalalla, joten mulle ei sovi pikkukoirat. Aivan ihana Slimy Sluta-piirustus. Kiitoksia kovasti postistasi. Ja sitten tähän väliin meillä olisi tällainen... Pitäisikö nyt kun tää on tällainen piskuinen big, niin mä voin sanoa big girl. Eli täällä on tällainen kirje big girlin sisällä. Niin täällä on vielä toinenkin kirje, jossa on lisää tarroja. Täällä on 5 senttiä ja tällainen Olaf kumi. Tää näyttää jotenkin supersepeltä slaimilta tämä otus. Supersepe.
Pikachu, Totoro, tällaisia söpöleitä. Sitten täällä on Eevee vs Vaporeon, tällainen pinkki otus, söpöliini. Sitten täällä on Pakpa vs Games. Moi Pakpa! Tein sulle Hugon, mulla melkein meni hermosen kanssa. No toi Hugo on tosi söpö. Kitty vs Papi! Ja sit täällä on Pakpa is best. Mä en osaa enää lukea. Söpö Hello Kitty! Tää tarra on vähän kuivunut, mutta täällä on vielä tätä litkua sisällä. Tää on upea muotokuva meitsistä ja meitsin kissa. Tämä kämpiksen posti löhähti, mutta täällä on kämpikselläkin ylleri pylleri. Moi Pakpa, oon vasta 8 ja ajattelin lähettää sulle postia. Tää on eka kerta, kun lähetän postia tubettajille. Nice, meitsionika! Tykkäätkö kirjeestä? Kyllä vain tykkään. Kiitoksia ihanasta postistasi. Next ois tällainen big boy. Niin mä voin sanoa, että näitä on varmaan jo 30 pikkuhiljaa. Ihana Vaporeon, I love it. Moi Pakpa, sä oot ensimmäinen, jolla kirjoitan fanipostia. Nice, meitsionika. Mä rakastan sua Hello Neighbor -jaksoja. Voisko joskus pelata Sims 4? No, siitä tulee tällä hetkellä. Pidätkö se kissoista? Meillä on 3 kissaa. Kyllä vain. Sä oot mun mielestä paras tupe, vaikka onkin seuraa sun kanavaa vasta tän vuoden kesästä. Rakastan kaikkia kauhupelejä ja pidän myös paljon Pokemoneista. Oon piirtänyt niitä sullekin yhden. Mun lempipokemon on Braixen. Mikä on sun lempipokemon? Ja tää on Roosalta. Ja mun lempipokemon, jos pitää vaan sanoa... En mä saa oikeesti puhua. Jos pitää sanoa vain yksi, niin se on ehdottomasti Vaporeon. Mutta kun mulla on tavallaan 2, Vaporeon ja Kangaskhan. Mä en tiedä, Kangaskhan on niin love. Kiitoksia ihanasta postistasi. Sitten olisi tällainen kilisevä. Täällä on 50 senttiä. Ahaa, kämpikselle on kilisevä. Söpö dokitarra. Syötävän suloinen metsin logo. Aivan ihana Hugo. Pablo. Ihana auringonlaskurafti. Työ. Hevosarpa, raaputa, etsi hevosen kenkeä ja liimaa vastauskorttiin, saa tutustumispaketin. Ei, täältä löytyy tähti, 2 hevosen kenkää ja tähtiä. Mitä se oli? Hevosen kenkeä ja liimaa se vastauskorttiin. No, metsi sai hevosen kengän, hip hip hurray. Mä en päätä, että nois kaikki sun hevosen kenkä, näin by the way. Tällainen ihana pollekortti, I love it. Sitten on myös Pokemon-kortteja. Voisin näyttää näitä tälleen osissa, koska nää on mulle aivan uusia. Täällä on tällaisia uusia naamoja. Täällä on vaan yksi tuttu tällä hetkellä, mutta muut, noin 2 on vähän silleen, keitä ne on. Ja sitten täällä on 2 tuttua, mutta tää Geodude näyttää oudolta, mutta se on Alolan Geodude, joten se sakin näyttää oudolta. Oi, täällä on aivan ihana Unravel Jarni -taideteos, so cute! Hei, täällä kirjoittaa 9-vuotias tyttö. Nimeni on Ilona, oot mun lempitupettaja. Mikä on sun toinen nimi? Mun toiset nimet on Etla Sofia. Onko marsut kivoja? Silloin joskus aivan pienenä ikäluokkana, jota mä en edes muista. Mä olin joku päiväkoti-ikäinen, mä en muista kauheasti siitä iästä mitään, mutta mulla oli oma marsu silloin. Mä en enää muista edes mikä sen nimi oli. Mä en muista. Se voi vissiin ruskea valkoinen. Mutta mulla oli silloin marsuja, ne on ihan söpöjä. Milloin lisää Little Black Meat Shoppia? No, siinä olisi semmonen ongelma, että se peli bukaa. Mä heti kun tulee tietyt asiakkaat, jotka haluaa kilven, se peli krässää, mä en voi pelata eteenpäin, mä joudun aloittaa sen alusta, joten mä en pääsis pitemmälle, mä en saisi rahaa, joten siinä olisi mitään järkeä, joten pitää odottaa, että se korjataan. Milloin oot syntynyt? Mä oon syntynyt tämän kuun 22. päivä, eli... Metsi täyttää pian vuosia ja musta tulee vuoden vanhempi. Oi, ikä alkaa painaa, tämä on kauhea. Oh, niin on enää pari päivää niin sanotusti, voi kauhea. Mutta kiitoksia kuitenkin postistasi. Sitten olisi tällainen bullero. Täältä ekana löytyy aivan ihania pikkumuutarroja. Tällainen vähän niinku lahjapaketti, vähän niinku hyvää joulua, hou hou hou. Täällä on aivan cute pet shop. Sitten täällä on tällainen nallekaampa jollekin Barbille tai Pratsille. Sitten on tällaista vähän nenäpaperia, jos nenä vuotaa, niin voi vähän... Tällainen ihana koru. So beautiful. Auttaa selkään, mummo käski lähettää. Ahaa, mitäs?
Meitsi sai katsoja mummulta postia. Täällä on, no, tässä on semmoinen ongelma, että mä en ymmärrä tätä kieltä yhtään. Mutta täällä on jotain tällaisia, joissa lukee hyvin selkeät ohjeet, mutta väärällä kielellä. Muita varmaan googlettaa tai toivoa, että täällä lukee. Kyssärit, eläimet vai linnut? Mun on pakko kysyä tähän kysymykseen vastakysymystä. Eiks linnut oo eläimiä? Joten kai mä sanon eläimet, niin ne linnut tulee siihen samaan. Aivan ihana Octodad ja meitsin logo. Yo yo, meitsi, moi taas, yeah. Vähän lankakerää ja sieniä, jossa on kiuskissa, joka miukuu. Snorlax ja Teddyursa. Kiitoksia söpöistä piirustuksista. Ja seuraava potilas olisi tällainen Big Boy. Ja täällä Big Boyn sisällä on mini kirjeitä ja täällä on ykköinen. Täällä on tällainen upea piirustus. I like it. Meitsi sutena. Tää on cool. Täällä on aivan mahtava sarjakuva. Upea raft uintikohtaus. Slaimia. Superherkullisen näköinen tää slaimi. Kuinka vanha oot? Mä oon 22. Lempiharrastus. Se oli aikoinaan ratsastus. Lempieläin, kissat, koirat, hevoset. Height. Lempipeli, se on Path of Exile. Ja inhokkipeliä mulla nyt ei oikeastaan edes ole. Täällä on tällainen cute piirustus. Ja sitten mennäänkin pakettiin 2, missä on aivan ihania muumeja. I love it. Kakkoisesta löytyy tiitä. Meitsin jälleen kerran kouluaamuihin. Täällä on vähän muistilappuja. Sitten on tällainen ihana sydänavaimen perä. Näitä ihania koruja. I love it. Lisää tiitä. Ja sitten täällä on söpö Pet Shop. Täällä on tällainen paperikettusormus näyttävä sydämeltä ja ketulta. Sitten täällä on lisää näitä ihania koruja. Täällä on myös tällainen narukoru, kaulakoru, Pokemon kort. Vähän tarroja. Moi Pakpa, tykkään ihan sikana sun videoista ja sun pelit. Kaikki paitsi kauhupelit saa mut hyvät tuulelle. Voitko pelata Slime Rancheria random peleissä? Tähän tulee taas kysymys kysymykseen. Miksi mä pelaisin sarjassa olevaa peliä random peleissä? Koska sillä on oma sarja. Random peleihin tulee yleensä semmosia pelejä, joista ei saa omaa videota. Ja jotka ei todellakaan ole jo sarjana alun perin, joten en. Slimeja tulee lisää, kun se päivittyy ihan omassa sarjassansa. Oot paras, sulla on nätiväiset hiukset, toivottavasti tykkäät mun antamasta korusta. Mikä on sun lempikukka? Ja mulla on niin paljon asiaa sulle, että en pystyisi kirjoittamaan kaikkea. Mun lempikukka, se on varmaan kissan kello. Kiitoksia ihanasta postistasi. Next olisi jälleen kerran. Big, big, big boy. Tämän sisällä oli tällainen ruskea. Täällä on Topias 7 vuotta. Kuinka monta vuotta oot? Mä oon 22. Mikä sun oikea nimi on? No, mun oikea nimi lukee tossa osoitteessa, mihin te lähetit tän postin. Eli se on Beata. Mistä nimi Pakpa on lähtöisin? Se on alun perin mun isän vanha pelinimi. Hauskan näköinen Lego-ukko. Ja vähän dynamiittia, jos lähtee vähän rehuskelumielelle. Ekana täältä löytyy Terotin ja sitten tää on tällainen kiva tähtikuula. Mä en oo aivan varma, mikä tämä on. Tai jonkun sortin tällainen pieni tussi tai joku vastaava. Ja sitten mulla on taas toinenkin tällainen. Jee, mulla on näitä nyt 2. Tai oikeastaan mulla on niitä 3, koska mä oon saanut yhdestä postista aiemminkin. Ja sitten täällä on tällainen pieni kirjekuori. Täällä on vähän Pokemonia, Jigglypuff ja Pikachu. So cute! Kiitoksia kovasti ihanasta postistasi. Ja viimeinen posti ennen random postoista on ihana Pakpa-logoinen kirje. Moi Pakpa, olen 13-vuotias tyttö. Olet minun ensimmäinen tupalla, laitan postia. Hoi me chilika. Tämä on suuri kunnia, olet myös suuri fanituksen kohde. Aloitin sinun videojen katsomisen vähän aikaa sitten. Ensimmäinen video sinulta oli Little Nightmares. Olen katsonut myös muun muassa Five Nights at Freddy's Location. Seuraavaksi arvaan, mitä henkilöä tuossa piirustuksessa on. Kerro myös, mitä mieltä olet piirustuksesta. Haluaisitko myös lisäsarjakuva, posti tai muuta? Tein muuten tuota piirustusta ainakin 24 tuntia. Toivon, että arvostat tätä vaivaa, jonka olen nähnyt. Jatkossa katson videoitasi samaan tahtiin. Videot ovat parhaita. Rakastan ääntäsi ja ulkonäköäsi. Eli siis olet paras. PS piirustuksen henkilöiden nimet löydät tuolta. Ne ovat väärinpäin. Älä lunttaa tai mörrimöykky tulee ja syö. Okei. Okay. Eli täällä on tota, no,
Täällä on tällaisia piirustuksia. Siellä on Hello Neighbor, siellä on Chica Cupcake, siellä on toiset lasit. Meitsi Six, herra Hai, herra Puupää, Total Tail. Ja sit siellä on meitsin Jupiter ja Pablo. Ja sitten täällä on tällainen upea sarjakuva vielä kaiken lisäksi. Ja tällainenkin sarjakuva. Mikä piirustuksen henkilöistä on sinun lemppari? Siinä on ehdottomasti herra Puupää ja Total Tail. Kuinka kauan olet tehnyt videoita? Mä oon tehnyt pian 3 vuotta videoita, eli en kauhean kauaa. Tässä oli sitten nämä postit. Kiitoksia kovasti postistasi ja ihanasta piirustuksesta. I love it. Ja nyt on niiden kahden random postin vuoro. Ja sitten katsotaan, mitä täältä ekana tulee. No se oli nopea. Täällä onkin todella paksu. Ekana täältä löytyy ihana Charmander ja täältä toisella puolella I don't know what is it, mutta se on joku hipon näköinen hauska otus. Videolla avaus ja vain kämppiksen luvalla. Okei, ei täällä on. Täällä on yllätyspaketti kämpikselle. Yllätyspakettissa pakpää. Tämän avaa videolla, sitä on kaikkia kuukeja sun muita. Tässä on niinku tällainen otus, joka syö keksiä. So good cookie. Oho. Pakko sanoa, että tää on jo sairaan cool. Missä tää on teetetty? Tää on super cool. I love it. Tässä on P. Vähän niinku pakpaa. I like it. Tää oli super cool. Kiitoksia kovasti. Tosta tulee kyllä mun 100% avaimen perä. Täältä löytyy tällainen ihana tattimaa, rauhallinen maisema. Meitsiä herra Puupäätä ja siellä on ilmeisesti vihainen mikkipaita. Siksikin oli siellä. Moi pakpa. Minä kirjoitan Seinäjoelta. Olen 10 vuotta vanha ja olen blondi. Rakastan piirtämistä ja susia. Susi on kyllä perfecto. Pelaan myös Pokemon Go-peliä. Oon punaisessa tiimissä level 8. Nice, meitsikin on. Nää kysymykset on hyviä. Täällä on kysymyksiä, miten Malfoy Harry Potterista voi olla sun lemppari? No mulla on aina ollut silleen, että mä oon tykännyt, tai mä tykkään vieläkin pahiksista elokuvista. Aina kun joku pahis, niin mä en tiedä miksi, mutta se on aina hyvän näköinen. Sitten se luonne on semmonen, oikein semmonen, vähän semmonen viekas, niin se on oikein semmonen, I like it. Ja sitten muutenkin Malfoy on hyvän näköinen. Se on niinku, mä olin silloin päiväkodissa tai ala-asteella, mä en muista kumpi se oli, taisi olla ala-asteella, niin Harry Potterit alkoi tulla, joten ne on aika samaa ikäluokkaa kuin minä, niin ne oli tietenkin hyvän näköisiä. Voitko seuraavan kerran, kun tuut Seinäjoelle pitää miitin Kivistön koulussa arkipäivänä? No mun pitää katsoa, koska arkipäivisin mä oon koulussa toistaiseksi ennen kuin mä valmistun, joten katsotaan asiaa joskus, kun mä nyt pääsen tästä omasta koulustani pois, että mä pystyn tulemaan muuta kuin viikonloppuisin Seinäjoelle. Mutta aika nais, sä oot samassa koulussa kuin meitsi oli nuorena. Voitko vähentää kauhupelejä? No mun mielestä keskiviikkoisi 2 kauhupeliä ei oo paha, kun niitä tulee vaan yhtenä päivänä viikossa ja 2 kappaletta, joten en valitettavasti voi. Ootko kuullut Huttaroosta? En. En ole kuullut, mutta tämä on 12 tytöltä. Täällä on tällainen upea piirustus. Moi Backpack Best, niin kuin kuvasta huomaan, olen käyttänyt mielikuvitusta kyllä vaan ja se oli nice. Ketkä 2 laulajaa on sun lemppareita? No varmaan Sia ja sitten pitääkö heittää tähän toi Lana Del Rey. MP mun piirustus, todella ihana. Mun ääni meinaa mennä todella ihana. Jos olisit poika, mikä sun nimi olisi? Mun nimi olisi Carl Sebastian. Kiitoksia ihanasta postista ne tytöt. Viimeinen random posti. Okei, ja se sattuu olemaan jälleen kerran big boy. Eli laatikko, joka rahisee. Näkymä olisi tällainen. Aivan ihana piirustus Metsin logosta. Kupeat, Puupää, Pendi ja Boris. Taas tällainen ihana smiley. Mä en muista tätä Pokemonin nimeä, mutta tää on kuitenkin joku Pokemon. Tällaisia kivoja tusseja. Lisää kivoja tusseja. Tässä lukee moi on Agor. Hei Agor. Ei, nyt mulla on Hämäkäk ja Agor. I don't like spiders. Muuten nimeistä täällä on tällainen super söpö talo Terotin. Tällaisia muistilappuja. Iso Candy. Olaf. I love Matt.
Täällä on tällainen ihmeellinen ukkeli, joka sanoo, että hän rakastaa matikkaa. Hyi, mä inhoan matikkaa, mutta cool. Tää on coolin näköinen ukkeli, vaikka se onkin vähän eri mieltä mun kanssa. Estonia, tällainen pöllö. Täällä on tällainen kivan näköinen kynä, missä on tällainen palmu ja tälleen. Varmaan tääkin sieltä ulkomailta. Tällainen keikki. Tällainen leimasin. Moi pakpa! Oteka jolle kirjoitan. Nice meitsi on eka. Toivottavasti sä oot käsiästä selvää. Laitoin mukaan piirustuksen, tikkari ja kivaa sälää. Mun lempparipelit sulta on Bendy and Ink Machine, Unravel, Little Nightmares, Hello Neighbor. Jos pystyt maista tikkaria videolla, pistin pikkuselää jotain, mistä et tykkää yhtään Unravelin perusteella. Onks tässä siis jotain erikoista tässä tikkarissa, jos mun pitää vastaa videolla, mutta mä voin maistaa tätä videolla tässä videon loppuun. Loppuhuipennukseksi. Kiitoksia jo etukäteen postistasi ja näistä kaikista postista, joita tässä videolla tuli. Ja tää tikkari näyttää hyvin mielenkiintoiselta. Miks tää on tää värinen? Tää näyttää joltain oksennukselta. Tää maistuu vähän semmoselta, että kun tän vahingossakin purasee, niin sieltä tulee jotain tosi hapanta jauhoa sun suuhun. Mä en vaan pysty puhumaan tikkarisuussa, joten mä en pysty syömään sitä samalla. Mutta anyways, niin kuin mä sanoin, kiitoksia kaikille ja muistakaa siellä ruudun takana painaa sitä netimetinäpylää. Ja koska mä nyt on tällainen söpö pikku hämähäkki seuraava Halloweenia varten, niin mulla on nyt 2 hämähäkkiä ja itse asiassa nyt on tuossa pääsiäinen, joten mulla on täydellisesti 12 kammotusta pääsiäisistä odottelemassa ja pääsiäisvideoita, mutta joo, pakko sanoa, että tää on ehkä varmaan ihani ostos, mitä vaan hetkeen ostanut. Mut anyways, että uskana on muistakaa painaa tilausnappula ja klikata nimimerkkiä, klikata kaikkialle ja tutkii videoita ja sarjoja ja tälleen. Ja me nähdään taas ensi videolla episodiassa, jos täältä erää. Moikka!